What is this? Aurinkoista keskiviikkoa täältä Iisalmesta ja lähtee hurruttelemaan tästä salille pikkujumballe ja on kyllä helvetin lämmin ili. Kuulin tuossa justissa näin tuossa sitä minun Mersun edellistä omistajalta, niin se sanoi, että se minun entinen Mersu, niin se olisi jossain Orimattilassa ollut. Se on ilmeisesti kaksi kertaa vaihtanut omistajalta tässä välissä. Tämä Mersu on niin paljon kulmaa madallettu, että se on kaivan kanteen ottanut pohja kiinni, että kipinät on lennille, kun sillä on ajeltu. Ja se auto on sen jälkeen romutettu. Elikkä ne pisti pilalle sen Mersu. Minkäs ikäinen sehän on, se 18-vuotias on se ollut alun perin se jätkä, kellekä minä möin sen. Se on aloittanut sen tämä sohlaksen ja sitten se on jatkunut siitä eteenpäin ja sen ja romuttamolle on sitten päätynyt. Niin kyllä täytyy sanoa, että kyllä tuli Mersulle surullinen tarina. Saatana sanoa, että kaikenlaista perkeleen seppeä sitä tässä muuan vielä on. Ja sitten on vielä, että sitä on menty muallailemaan. Sekin vielä. Todennäköisesti jollain spreillä menty. Voi hyvää päivää. Tuossa on maalla käymään. Mua seuvulla. Se oli mankin ääni. Honda Manki. No niin, nyt lähtee Tanskan dokki mukka. Lähetään kotti. Ruuna ja tahollua. Tää ahva siellä heti koettaa pimperata luolla. No mä peleekin. Ole hiljaa nyt. Joo niin, paska murri, niin nyt hiljaa. Mä kummasen pohti. Pikku pätkee vaan tullu sieltä tieltä, anna nyt kuvattua. Minä olen pois päin. Pitää tuossa ottaa sitä luistelupäivitystäkin. Minä en tiedä kyllä missä se hihna mulla on, mutta eiköhän se löydy tuossa. Niin. Enkä teidä tiedä, missä on tuo kotelokka tuolle GoProlle. Sehän tuo GoPro tärissä on hirveästi, jos sitä käässä pitää, mutta sitten se kotelo on siinä, niin silloin se pysyy vakkana. Ja nyt osan pätkistä on kuvannut kännykälläkin. Kännykällä tuon GoPro lisää. Titityy, siellä vittu harakka naukuu, titityy.